Morjesta, hyvää lauantai-iltapäivää, tai sanotaanko alkuiltaa, kello on 18.30. Täällä mä kokeilen erilaisia vieheitä. Kokeillaan tämmöstä kullan, oranssin, punaista. Sitten kokeillaan tollasta vähän niinku papukaijan väriä. Ja sitten tämmöstä kivaa, sinistä. Tää pitää kivaa ääntä, niin se ärsyttää kaloja. Mut aloitetaan täällä perinteisellä, millä mä oon kaikki kolme kuhani täällä saanut. Kuparin värisenä. Mut joo. Jos nyt tässä pari tuntia ihmettelis ja kokeilis. Jos ei muuta, niin kokemusta. Mukava lauantai-iltaa kaikille.